Moikka ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tässä videossa pääset siis seuraamaan vähän mun viikkoa täällä Tampereella ja sen lisäksi joulua mun iskän suvun kanssa. Nimittäin se juhlettiin tänä vuonna aika etuajassa, koska iskä on joulun ulkomailla. Joten joo, päästä seuraamaan tällaista viikkoa, joten joo, menkää videon pariin. Huomenta, huomenta taas. Nyt mä oon vaan joulukalenterin luukun teidän kanssa. Upsi, kävelin mun joulukalenterin päältä. Tadaa! Mä oon siis aivan koko aamun tässä vaan editoinut mun aiempaa YouTube-video, joten en oo paljon kuvannut tähän mitään. Kello on siis 11. Mä lähden ihan kohtaa osteopaatille. Mä olin siis äsken osteopaatilla, osteopaattikeskus Karhussa. Käynti oli saatu, mutta voin ihan suoraan sydämestäni suositella, koska siis mä oon käynyt paljon osteopaateilla ja tollaisissa paikoissa. Toi oli ehkä oikeasti paras, missä mä oon käynyt. Mulla on siis ollut tosi paljon kaikkia outoja ongelmia mun kropassa, mutta hän huomasi heti, niin kun, että mun vasen puoli mun kehosta, niin myös koko vasen puoli oli ihan jutturassa. Ja kaikkea muutakin jumeja eri paikoissa, tai niihin kuntoutusliikkeitä. Ja myös hän käsitteli niitä paikkoja ja nyt jo tuntuu paljon helpommalta. Siis mä oon ollut tässä aivan tajuttoman väsynyt. Mä en oo tehnyt siis mitään osteopaatin jälkeen. Mut mun kaveri laittoi mulle just viestiä, että se vois tulla käymään nyt tunniksi mun luona. Joten katsotaan se vähän piristää. Siis Jenni meni ja tuli jo, että hän lähti siis. Ja mä rupesin siis, kun mulla on niinku tosta mun suklaatalosta, minkä näitte viime videolla. Niin jäiköhän liedellä tämmöset suklaat, millä mä ajattelin niinku koota ton talon. Mut sit mä en koonnutkaan sitä sillä. Niin mulla nyt jäi sitä suklaata. Mä rupesin sitten tämmöisistä kaurasipseistä tekemään nyt suklaasipsejä. En tiedä mistä mä idea tuli ja miksi mä näitä teen, mutta pakko tälle suklaalle keksiä käyttää, kun se oli jo tossa lienillä ollut pari päivää, niin katsotaan mitä näistä tulee. Sain juuri PK tehtyä ja nyt kun on kerrospukeutumiset, pitää lähteä hupsunkaan pihalle. Tuolla on aika kylmä. Mutta siis nämä kaurasipsit suklaalla, aivan sairaan hyvä. Lopu väsy. Vaikka mä nukuin ihan hyvin. Mä lähdin siis nyt kauppaan. Kävin just äsken hupsonkaan pihalla ja roskia ja tollaista. Kauppaan kohti. En oikeesti tiedä mitä mä ostan, mutta jotain ruokaa varmaan pitäisi ostaa, koska mun ruokavalio on ollut aika yksipuolinen lähiaikoina. Oli siis justiinsa hupsun kanssa 45 minuuttia pihalla ja tuli joku ihme paraatikin vastaan ja kaikkea, kun on nyt tää itsenäisyyspäivä. Tosiaan en oo tänään tehnyt oikeastaan mitään, on ollut tosi väsynyt päivä. En tiedä mitä kaikkea mä tänään vielä teen vai teenkö oikeastaan mitään, mut huomenna toivottavasti vähän paremmalla energialla. Mennään huppu taas pihalle. Mennään pihalle, juu. Pihalle mennään, pihalle mennään. Huomenta, huomenta! Sitten menin salille ja mulla oli työntöä ja kaikkea yläkropan voimaa siis tossa treenissä. Mä en enää ikinä pyöräile. Tolla pyörällä niinku, sit kun se on korjattu, mutta siis tässä ei vaihdu ollenkaan nää vaihteet. Me ei tiedä mitään kun nyt vaihtaa. Ja tää on niinku automaattisella isoimmalla vaihteella. Niin juuri että tuolla lumessa sit mennä ylämäkiä, niin ei hemme, että mun jalat on niinku aivan hapoilla. Mieluummin kävelen. Tosiaan söin siis lounasta ja mulla tuli just ilmoitus, että mulla on saapunut paketti, joten mä lähden seuraavaksi hakemaan sen. Ja sitten mä voisin samalla käydä sinne kaupassa. Oikeesti mä käyn joka päivä ruokaavassa. Mä en osaa ostaa sille niinku isompia ruoka-astoksia kerrallaan, vaan sit mä en osta vähän kerrallaan ja sit mä oon silleen, no ei mun tarvi ostaa leipää, kun mulla on sitä vielä, mut sit se loppuu seuraavan päivän se leipä. Ja sit mä menen seuraavana hakemaan sen leivän. Sit mä oon silleen, että no ei mun tarvi ostaa muuta, kun mulla on niitä vielä. Ja sit mä menen seuraavana hakemaan taas muita juttuja. Niin joo. Mut kohta mä lähden siis taas tonne pihalle. Saavuin just kaupasta ja voinko sanoa, että on aika silleen raskasta treenata, olla omistamatta autoa ja omistaa koira. Nimittäin aamulla kun mä heräsin, mä lähdin hupsunkaan pihalle, sitten mä pyöräilin salille. Mä treenasin, sitten mä pyöräilin kotiin. Nyt mä kävin kaupassa kävellen. Seuraavaksi mä lähdin hupsunkaan pihalle, mä tehdään mun toinen treeni, mä menin taas hupsunkaan pihalle. Ja eilen mulla oli lepopäivä ja mä kävelin silti yli 3 tuntia. On se aika silleen niin tehokasta tämä arki tälleen. Mitään ei voi hoitaa silleen järkevästi samassa. Mä voin estellä, mitä mä ostin kaupasta. 2 omenaa, kurkku, hedelmäpummi jogurtti, nuudelia, kraavilohta, kauraleipää. Mä en ole siis varmaan ikinä ostanut näitä, mut siis riisikakkui, maussa juusto. Toinen paketti nuudelia, riisipuura ja mysliä. Siinä oli mun ostokset. Jep. No niin, hupsuka pihalla. No hupsu, taas lähetään. Taas mennään, taas mennään. Onks sä meni?
vaatteet vaihdettu, nimittäin lähden kohta salia kohti. Mä menen salille kävellen, vaikka sinne on joku 3 kilsaa per suunta, koska mulla on mennyt hermot tuohon pyörään. Täällä on niin mä mieluummin kävelen, kun menen tuota ylämäkiä polkemaan sillä jättivaihteella. Tää mun salilla käynti on aina tämmönen kunnon 4 tunnin urakka. Varsinkin nyt kun menen kävelemään tänne, niin menee jo tunti pelkkiin matkoihin. Niin. Ja sit mulla menee aika kauan sen salille. Eipäs mulla tänään nyt hirveesti mitään muutakaan ollut. Mikäs tässä? Meidessä seisoo. Kun on väsymys iski, mutta siis nyt tuli etsimään tänne joululahjoja, mitkä mun pitää ottaa mukaan. No niin, nyt lähdetään joulunviettoon. Iskä ja Hanna tulee hakemaan minut aivan kohta jaupsun. No niin, Suomen suurimpaa Hesburgeri. Nyt on hieno. Sama saavuttuu mummu luokse. Aamu alkoi siis aamupalalla, jonka jälkeen me lähdettiin sitten käymään kahvilassa hakemaan vähän leivoksia. Joo. Tosiaan, olen siis viettämässä nyt joulua mun iskän ja mummin ja kaikkien kanssa Vaasassa, koska iskä on ulkomailla joulun. Niin joo, nyt on siis joulupäivä. Että tänään tulee pukki. Ja muut lähti nyt kävelylle. Menee johonkin. En mä oikeesti mihin minä kävelen. Mutta mä jäin tänne. Mä jäin editoimaan ja sitten mulla on vähän tälleen puolikuntoinen olo. Niin en nyt viitti lähteä pitkälle kävelylenkille, että olen sitten ensi viikolla taas treenikunnossa. Mun on jotenkin joulutorttu. Mä en edes tykkää hirveästi joulutorttu. Tai siis tykkää me ihan ok, mutta tää luumuhilla on mulle pari. Mä tosi outo joulutorttu. On hirveä tönkki. Nyt mä sitä. Kun mä tätä syö mieluummin kuin turpaan jotain, mutta mieluummin tai muut se ei. Nyt on joulu, niin pitää sitten tykkää. Siis ne on ollut varmaan 3 tuntia tuolla kävelyllä. Koina pian tulee. Siis mä en edes muista, koska mä olisin pitänyt meidän rennon päivän kuin nyt. Mä oon kävellyt tänään ehkä maks 30 minuuttia ja muuten vaan ollut. Mut siis varmaan tekee ihan hyvää, koska on ollut kyllä aika niinku aktiivisia päiviä viime aikoina. Noni. Lisää paitoja. Huomenta, huomenta. Nyt on aikainen aamu. Olen saapunut Justiinalle. Hän tekee minulle ripset. Joo, ei mun muuta. Tadaa! Nyt on ripset valmiit. Jee! No niin, nyt seuraavaksi iskä tulee hakea ja mennään siis iskälle syömään. Joo. Mut siis mullahan hajos niinku mun housuista vetoketju äsken. Mä en niinku tiedä miten se on mahdollista. Mä makasin siinä ripsihuopedillä ja mulla meni vetsikarikki mun housuista. Niitä on tosi kiva. Mut hei, tässä oli tää video. Kommentoi alas, jos haluaisit tänä vuonna lahjojen unboxausvideon. Kommentoi alas, jos haluaisit tänä vuonna myös, että mä avaan lahjat jollakin videolla. Tykkää videosta ja tilaa mun kanava, jos et oo sitä vielä tehnyt. Ja kommentoi alas vaikka lahja, jos katsot videon tänne asti. Mä tiedänkin kaikki, että on video tänne asti. Mut joo, ei mulla muuta kuin moikkaa. Nähdään taas ensi videon parissa.